No niin, morjesta taas. Mikäs on vappuna parempaa kuin pappatunturi? No kaksi pappatunturi. Siinä on punaviher värisokkele haaste, että arvata kumpi on vihreä ja kumpi on punainen. Eli tuo punainen tuossa oikealla, se on meikäläisen luottopeli. Ja isä antoi tämän vihreän lainaa, niin pääsi tämän vaimon kanssa vappuajelulle. Eli tuo vihreä on automaatti, kaksivaihteinen keskipakokytkimellä. Vuosmalli on 75-85 välille, ihan tarkkaan muista, mutta sitä luokkaa se on. Runkonumerolta tämä on pikkusen uudempi, mitä tuo meikäläisen punainen. Mutta tuossahan ei ole alkuperäinen moottori enää paikalla. Tuo on tuo vihreä vähän paremmassa kunnossa kuin tuo meikäläisen. Siihen on mutta tämä on niinku kasattu noista uustuotantomuoviosista, lokasuojat ja tämmöiset, niin on on uustuotanto. Tämä muistaakseni isä osti tämän tämmöisen, että sitä ei meidän toimesta ole fiksattu. Nyt olisi tarkoitus tällä videolla katsoa vähän, mitä se vaatii yleensä tämmöinen mopo, kun sillä ei ole ajettu hetken. Eli tämäkin on nyt seissy. Olisiko tällä viime kesänä ajettu? Toissa kesänä ainakin, viime kesänä ehkä käynnistelty. Mutta semmoisella nopeella polkaisulla niin ei lähtenyt käyntiin, eli luultavasti joutuu ainakin joutuu luultavasti tuon kaasarin ottamaan ja putsamaan, katsomaan mikä sillä on. Ja toinen mikä tässä on, huomas kun polki, niin tämä vuottaa puristuksia jostain tuolta sylinteristä. Selvästi kuuluu tuo. Selvästi kuuluu tuo suhina tuolta. Pitää käyttää kansi pois ja katsoa, onko tässä niinku ylipäätänsä tiivistellä kasattu tätä. Ja katsoa vähän, että miltä se niinku näyttää. Mutta me nyt aloitan tuosta kaasarista, niin pitää ottaa katteet pois ja kaasari pöydälle, niin katsotaan miltä se näyttää. No niin, kaasari on pöydällä. No siitä mukavia nämä vanhat vehket, kun tämäkin purkkanttu tyyliin ruuvimeisselillä joka paikasta. Pikkusen möhnä tuolla ja siellä on koho. Kuivan näköinen on. Pikkusta tuommoista pashaa on tuolla. Tämmöistähän teillä on. Samanlaista oli sakkaa kupin pohja täynnä, kun sen katsoin ensimmäisenä. Näkyy säätösuutinkin laitettu. Tietäjät tiettä. Tää on aika paskasen näköinen tää itse suuti. Suuti, että voi olla tästä mistä johtu. Tämmönenhän täällä on vaan neula, mitä niinku säädetään suuttimen kokoa tällä neulalla. Ei ole sen kummoisempi. On kyllä yksinkertaisin systeemi tässä kohossa. Kun täällä on putki, johon tämä neula menee. Bensanpinta nostaa tämän, niin se sulkee sen putken, niin ei pääse bensaan. Ja tekee tätä liikettä sitten siinä, niin pysyy bensanpinta vakiona. Tätä versiota ei pysty säätämään. Ja ryyppy on niinkin yksinkertainen, että tuosta ryyppyvivusta kun painaa, se pakottaa tämän kohon alaspäin ja se tulvii se kaasari.
jolloin sitä penssa menee niin kurkusta vähän reilummin sinne sylinteriin, niin siinä on ryyppy. Näkin kannattaa sitten tämäkin vähän mennä niin kuin jäädä pohjaa, että se sitten tulvi ihan reilusti, jos se tuohon jää, että herkistellä kaikkia. Sama sitten kesän jäljiltä monesti, niin tämä koho saattaa jäädä niin kuin pohjaan, kun se on juminut, niin sitten se tulvi koko ajan, kun se ei sule sitä. Että tämmöistä pientä herkistelyä. Sakkakupit kanssa tietysti kannattaa kahta. Ne on yleensä täynnä shaippaa. Pensaa tulee. Sitten katsotaan vielä tää neula. Luisti. Toimihan se. Joo. Sitten oikein asennossa tää luisti muuten se ei mene pohjaan. Ilman läppä sinne ja sitten vähän herkutellaan. Ilmaläppä on hyvinkin simppeli. Se vaan rajoittaa ilmaa, niin se auttaa käyntiin lähtemisessä. Ja sitten kun kaasuu vajetta, niin se luisti vettää tuon. Luisti vettää sitten tuo ilmaläpän niin kuin kiinni. Tässä on vähän huono mennä jäädä jummiin tuo. Ei pallaavu iteksi. Ha, tässähän onkin tämmönen systeemi, että vaijeri pääsee niin kuin pitemmälle ehkä mitä pitäisi. Se tukki tuo vaijeri tuo ilmareijän tuolta. Pitäisikö sitä vähän niin kuin säättää tuosta. Riittääkö säätön varat? Just lähtee irti. Pitää tehdä joku pikkuinen talla tuonne ja se tuolle. Tein vanhasta ilmasruuvista niin tämmösen. Uhahlotte sen, että saapii tähän vaijerin niin kuin välin laitettua ja tuonne pessään ehkä, jos se sinne mahtuisi. Nyt ei jää enää vaijeri ilman ette. Siinäpä se olisi nyt kaasaripuoli tehty, niin katsottahan nyt tuo kansi, että miltä se näyttää. Joo, aika selvä tappaus. Tuosta on se vuotta. Tiivistehän täällä on. On kyllä, että se on se tiiviste antautunut. Aika selvä ura on. Niin kun on tää käynyt laihalla tai jotta, että on noin pahasti supsahtanut tiivisti. Te kattoisikohan mulla uusia. Löysin tuon oman mopon vanhan tiivisteli. Tämä on tämä alumiinitiiviste, niin kokeillaan jos tämä nyt kestäisi. On tämä parempi kuin tuo. Ja vähän lisää puristuksia, niin kun on ohkaisempi tiivisti. Ei haittaisi yhtään tätä automaattia. Putsasin jo tuosta pinnalta nuo
Se oli vähän jäänyt tuota vanhaa massatiivi sitten, niin ne nyt putsasin varovasti. Tää vielä tuo kansi, niin tota peilin päällä hiomapaperilla varovasti putsata kans. Noin. Sitten rikat. Näistä yrittää muistaa oikein järjestyksen laittaa, niin sattuu tuo kansi puhallin koppaville kohdalla. Kokeillaan polokosta ja kuunnella vieläkö se tsutska. Joo, ainakin parempi kuin enni. Ottaan tuluviko kaasari. Nyt sen pitäisi lähteä käyntiin aika helposti. Bensa tulee ainakin. Muuten hyvä, vaan kaasari tulvi edelleen. Pitää vielä tarkastaa tuo koho uudestaan, että onko siinä tuota nyt jotta häikkä. Tänä se ei. Ei täällä kuulu mitään. Pitäis sen toimi. Tää kasata uudestaan ja testata. Nyt se tuntuisi pitävän. Tää jättää katteet vielä laittamatta melkein ja lähteä tota testiajolle tuonne ja säättää vähän tuota suutinta, että kulukisi mahdollisimman hyvin. Se ei tää
automaatti, mikä hirveä tykki on. No niin, käy vähän pikkulenkki tuossa. Pikkulenkki ajamassa. Paskanen keli kyllä. Ei mahan mitti. Laittaa renkkassa vielä ilmaa. Sitten pari baaria tuosta. Tuossa äsken potkasin, että mikä mutteri siinä, että nyt on niin kiiltävä mutteri tuossa lattialla, että mikä siinä on, niin kahtakka. Siitä on lähtenä äsken, kun kierrosta antoi, niin että käydä läpi nuo mutterit. Hyvä on käydä läpi näitä ihan useammastakin syystä. Hyvänen aika. Oli tuuri, että lähti tässä eikä tuossa tiellä. Vaihtaa kakkosen. Jarrujakin oli toi jonkunlaisia. Kanto ruppee vähän kiertämäänkin kuin säätö. Käynti saisi olla ihan vähän pienemmällä. Mennään koko ajan lähtee liikkeelle. No niin, nyt on huolto tehty ja hyvinhän se rupesi toimimaan. Ei vuva enää bensaa ja säädötkin sai sen verran, että rupesi jo vähän laulamaankin pikkusen tuossa. Ihan en säätänyt pienimmille, että ei nyt liian laihalla vahingossakaan, mutta jarrut kanssa tuossa vielä vähän säädin, kun vähän turhan syvälle piti polkaista oman mieleni. Ja uutta penssaa kaadoin tankit täyttä, niin nyt sopi vappuna ajella ihan reilusti. Tarkoitus olisi tosiaan tuonne Joensuun raviradalle ajella tuossa keskiviikkona sinne noiden vanhojen autojen tapahtumaan, niin jos sitä vaimon kanssa kävisi mopoilla. Ja kun hyvää vappua kaikille tälleen vähän etukäteen ja katsotaan taas seuraavalla kerralla. Ja kun moro!